tehokkaammin. Ja pelkästään alkaa työskentely nyt hetken aikaa. Ja siitä vaan Sabina vaan käytä kokkeita vähän enemmän just. Ja kulmaa asti Sabina oikein liikaa. Sinne niin kulmaa. Sitten voltti. Joka kulmaa voltti. 10 metrin voltit jokaiseen kulmaan. Silmät auki niin, että kaikilla on työrauha. Hyvä. Ja ihan sinne kulmaan. Jalustin vähän eteenpäin jalasta, että voi painaa kantapään alas. Raanu. Ja rentoutumaan. Niin. Hyvä. Pinja vähän lähemmän hevosta, että taita itseäsi ja eteen ja jää seisomaan sen päälle. Hyvä. Ja ihan sinne seuraavaan kulmaan. Ja sitten mautii Sabina, mitä sä haluut. Mieti sun tie, Sabina mieti tie. Laukka takaisin. Ja 10 metrin voltti. Laukka just noin Sabina, hyvä. Ja töihin vaan. Töihin vaan. Kokkeet kiinnitään. Hyvä. Jalusti vähän eteenpäin, kantapää alhaalla. Ja ridaan saada takaisin sinne kulmaan. Et on aina sekunnin ajatuksissa sen edellä. Ja Pinja ei vaan kevyttä istuttaa, vaan vähän vaikuttavasti asento. Käänny. Huomioon. Millä kielellä pitää sanoa? Huomioon. Ja ihan nainen hepat töihin. Tässä lyhennä vähän ohjaan. Seuraavalla kierroksella jokaisten huomien väliin ratsastatte käyntiin siirtymiset jokaisten huomien väliin. Ai!